No niin, tänään opettelemme taittelemaan tällaisen origami-linnun. Tarvitsemme siihen 4-muotoisen paperin. Aloitetaan sillä, että taitetaan paperi kulmasta kulmaan. Ensin näin päin ja sama toisinpäin. Noin. Sitten taitetaan taistasta pitkin kolmiopuoliksi. Nostetaan siipi ylös ja taitetaan siitä 4. Ja sama toistetaan toiselle puolelle. Näin. Sitten käännetään paperi niin, että avoimet puolet on itseään päin. Ja taitetaan sivut keskitaitteen viereen. Tehdään siitä tällainen leijon näkö. Ja sama tehdään myös toiselle puolelle. Noin. Sitten taitetaan yläpuolelle jäävä kolmio eteen molemmilta puolilta. Seuraavaksi avataan taitteet auki. Ja nyt yläkolmion taitetta hyväksi käyttäen taitetaan koko työ auki. Ja tehdään siitä tällainen timantin näköinen. Toistetaan se myös toiselle puolelle. Eli valmiita taitoksia pitkin. Noin. Ja nyt tarkistetaan, että avoin puoli on taas itseään päin. Sitten taitetaan taas sivut keskelle taitteen mukaisesti. Noin. Ja sama toiselle puolelle. Noin. Sitten nostetaan työ ylös. Ja taitetaan linnulle ensin kaula tänne siipien väliin. Ja sitten pyrstö toiselle puolelle. Sitten vielä tehdään linnulle nokka. Ja vedetään varovasti siivistä. Näin. Lintu on valmis.